tervehys kaikille. Lähdettiin Mimmin kanssa tuulastelemaan. Tuolla uilaa. Voi tota meidän sähäkkää Mimmi. Mitä veikkaat, osuuko? Kato. Hyvä tuuri, ei kun jatkuu vaan meille. Noin. Tarkka veto oli ensimmäinen heitto. Minä että sillä lenti tekohampaa tuolla lahnalla. Se olikin lehtinäköjä. Tuollahan olisi lahna meille. Saa nähdä, satuttaako tuo. Kyllä, nasahti. Tuomo, kilo satainen. Etelä- ja idän välistä on tuo tuuli. Ei ole iso alue, mitä pystytään tänään tuulastelemaan täällä. Katellaan tänään nämä tyynemmät alueet ja katsotaan, minkälaiset kalat me oikein saa. Mikäs tuolla olisi? Täällähän olisi. Tuolla. Venneestä tulee aaltoja. Eiköhän me napata tuokin tuolta kyyttiin. Ja vesikin näkyy olevan vähän sotkusta tänne meille. Pikkunen lahna tuli siitä. Mikäs tuolla makkoille? Hauki. Hauen pulikka, hauen pulikka. Tuollakin olisi. Vajaa kiloinen on tuokin. Tuossa olisi yksi lahna ja toinen ottaa tuolla. Tuolla näkyy se toinen. Sinne vaan. Pyttyyn pyttyyn. Tuossa on se toinen kaveri. Tännehän nämä näyttää olevan rauhallisemmalla päällä mitä viimeksi. Helpompi meille vaan. Katohan, tällä lahnalla on tommonen Bob Marley perukki päässä. Laitetaan sekin sinne nukkumaan. Komme oli kyllä perukki. Tarkistetaanhan tämä perukka, että ei ole jäänyt niitä lahnoja tänne. No tuossahan on yksi vielä. Aha. Meinasitko, että jätätät meidät? Kyllä me haijan tuokin tuolta kyyttiin vielä. No onhan täällä enempikin täällä pohjukossa näitä lahnoja. Tuollakin olisi yksi. Ei joku 800 ne. Tämä lahna. Ja pyttyyn pytty. Tuolla olisi hauki. Hauen pulikat jätetään rauha ja keskityttää nyt niihin lahnoihin. Oikein vängällä haluaisi tulla tuokin kyytti kyllä. Tuolla näkyy lahna. Tämä on varmaan se arkakaveri. Katsotaan. Tuolla. Käetkää kun singerin neula. Se on lahna hankala olla täällä järvessä. Ja kulla on nuo käet yhtä noppeet kuin haikaran nokka. Harvon kerkee luikasemman karkku. Oh, sinikko huuttaa ja näkeeköhän ne katsoja, että tuolla olisi lahna. Pikkusen araoloinen kaveri näyttää olevan. No, olipa se arki. Minnekäpäin se Mimmi oikein meni? Tuonne asti lähti. Se olikin sähäkkä kaveri. Pistä tähän miekkatuppeen, eli lepotillaan tuohon penkille ja lähdetään kahtelemaan. Minnekä asti tuo kaveri on? Tuolla olisi yksi lahna. Minkälainen tappaa sinä oikein oot? Helpompi tappaa. Tuommoinen kilo satainen. Ei se isompi. Tuolla olisi yksi lahna.
Tämähän meinas luikkia karkkuun. Näköjään osuu tämäkin heitto. Pistetään tuo airo tuohon pohjaan pystyyn ja katsotaan. Tulihan sieltä sellainen. Tuommoinen kilonen lätty. Nyt meidän pitäisi irrottaa tuo ankkuri tuolta pohjasta. Kevyesti kyllä uppoo tuonne pohjaan. Eikö tuollakin näytä, että olisi lahna? No on se. Tuo. Tuohan näyttäisi vähän isommalle tämä kaveri. Kato. No olihan se vähän karkeampi. Tämä lahna on 1,5 kiloa. Vähän olisi iso lahna. Kommeen möykky. Tämäkin on semmoinen 1,5 kilon luokka. Tuolla. No nyt sattu suoraan kypärää tuota kaveria. Se oli tarkka lyönti. Tämä on 1,350 grammaa päälle. Hyviä lahnoja. Vieläkö siellä näkyy muita kaloja? Tuolla olisi lahna. Tuossa on heti seuraava kaveri. Tuo on 800. Tämä kaveri. Tuolla on seuraava lahna. Saahan tämä meidän yhdistelmä pysähtymään. Tuolla parinkymmenen metrin päässä näyttää, että olisi lahna ollut. Lähdetäänpä kahtamaan. Kahtelemaan. Tuossa. Tuolla. Tuollakin näkyy lahna. Hyvin tällä lampulla kyllä näkee, vaikka meinaa sotkunen vesi olla täällä. Tuolla. Tuolla näkyy se pikkunen kaveri. Kuinkas moni teistä on käynyt tuulastamassa? Tuollakinhan olisi lahna. Niin tosiaan käykää kommentoimassa siihen videon alle, että kuinka moni on harrastanut tätä tuulastamista. Ja Ku ja Mimmi on melko monta reissua kerennyt jo tekemään. Jää nämä jutut aina kesken, kun nämä lahnat tulee. Ei ne häirihe meitä, vaan juttu saattaa katketa vähän siihen. Siellä on seuraava. Siellä olisi Mimmilläkin kiikarissa nyt se pikkunen lahna. Näkyy kiinnostava. Heitetäänkö vai mennäänkö vierelle? Mimmi sanoi, että kokkele heittää. No minähän kokkeilen. No. Saatiinpa se sieltä.
Läpä. Tuolla menee. Tämähän mennään olla arka kaveri. 7-800 oli se lahja. Jokuhan sillä viime videolla taisi kysyä, että kauanko Jaku on harrastanut tuulastamista. No 38 vuotta on kerennyt minä harrastelemaan näitä. Silloin olin 6-vuotias suurin piirtein eka kerran, kun lähdin tuulastushommiin. Ja hauki oli ensimmäinen kala, minkä sai. Tosiaan haukihan se oli ensimmäinen kala, minkä sai. Mutta nämä lahnat on kyllä paljon mukavampia tuulastaa, mitä ne hauet. Iso hauke on mukava, silloin tällöin aina moksauttaa. Näitä on varaa pyytää enempikin, näitä lahnoja. Mimmihän on reilu 4 vuotta vanhaa. Onko sulla toinen vai kolmas syksy taitaa olla Mimmillä, mitä se on tuulastushommissa ollut mukaan? Tuolla oslaa. Hui, Mimmi eläpä hypii siellä peräpenkille. Mimmiä kiinnostaa nämä kalat kyllä niin valtavasti, että mennään tuon paattikin kaatua. Ei osunut Mimmiä päähän. Lahnaa pätkäti. Taisi vaan ääni ottaa korvaa vähän. Mimmi huutaa tuolta, että 3. syksy kulmako tuulastelee. Kiitoksia. Tarkasta tiiosta. Sillä lailla. Käännyttäänpä meidänkin nenää tuonne menosuuntaan. Nähdäänkin paremmin. Mikäs tuolla on? Piraaja taitaa olla tämä, kun silmä kiiltää noin vahvasti päässä. Tuolla on seuraava. Onhan näitä täällä taas. Voi. No. No onhan tuota taas tullut ja mihinkä se yksi meni? Tuolla. Tekis mieli heittää tuota kaveria. Kyllä se taittaa. Kyllä se tulee lyönti etäisyydelle. Säästettä olokapäät. Mykkyrälle meni tämä kaveri. Oho. Tämä mahtaa olla melko tiukassa tämä kaveri. Kato. Tuohon arka kaveri. Likeltä pyyksi. Tuolla näkyy. Tämä osuu kyllä suoraan kypärään. Tuollakin olisi lahna. Tuohon vähän karkempi. Tälli. Tämä on 400 kiloa. Saattaa se olla 70 grammaa siihen päälle vielä. Eli likeelle 1,5 kiloa. Tuolla. Tuolla näyttäisi haukikin uivan karkku. Mutta no kiittää nämä lahnat täältä kiinni. Katsotte, jos saataisiin tuo toinenkin tuohon sammaan kasettiin. Joo, kyllä sieltä tuplat näytti tulevan taas. Mitenkäs tämä paketti oikein purettaa? Puolta ja sieltä. Meillä olisi täällä taka-ajo käynnissä. Sopivasti käänti tuo nokkasa meitä koi. Ja tuolla on seuraava kaveri. Tuolla. Lähdetään kahtelemaan tuo toinenkin tuolta. Missä se? Kato. Tuolla menisi tuo toinen kaveri, mikä äsken nähtiin. Tuollakinhan on lahna. Niin eihän nämä
tosiaan on vasta kuin pintaraapasu tuloksia, mitä nyt ollaan YouTube-petuksen aikaan tehty. Tuo on kilo satane. Tuo kaveri. Jokohan se tämäkin pohjukka ruppaisi olemaan taputeltu. Lähettää seuraavaan kohteeseen. Ja kuullaan tosiaan likeelle 200 kiloa, mitä yhden illan aika näitä lahnoja osaan. Että on sitä jokunen reissu tullut tehtyä ja näitä lahnoja pyydettyä pois täältä Pyhäjärvestä. Tuollakin olisi tutun näköinen kaveri. Taitaa olla tämä syksy ennätysmimmi rikottu jo. Vaikuttaa vähän sille ja tuolla näyttäisi olevan lisää painoa tulossa tuonne pyttyyn. Nyt näette semmoisen suorituksen, että jaku ei ole ennen tehty. Vasemmalla käällä. Kun aero on täällä oikeassa kädessä. Hyvin se näkyy. Vasuurillakin sattuu. Kaatukeva. Mitä täällä peräkannaa oikein? Nää kahtota hauki ajaa lahnaa takkaamaan. Täällä onkin kaksi lahnaa. Toinen kerkes luittumaan tuota. Täällä heittämme hakemaan se kissiltä talttumiin. Vitosen hauki ainakin. Voidaan katsoa vielä pois mennessä tuota. Kommea pölyvanaa kyllä lähti siitä kaverista. Olipas kommea hauki siellä parkissa. Tää lahna saatiin kyyttiin kumminkin. Tuolla näkyy lahna ja tuossa eessäkin on. Tuo. Missä se joutsalle? Ääni kuuluu, mutta kuvaa ei näe. Ei se tuo hauki harmita, vaikka ei päästy tuikkasemaan. On niitä sen verran monta tullut elässä saatua. Saatua. Että ei se yksi hauki meidän paattia kai. Tuollakin olisi kaksi lahnaa. Kyllä uskallan väittää, että tämä paikka, missä ollaan tuulastamassa, varmana kuuluu Suomen top 10 paikkoihin. Mutta mihinkä se yksi paikka meni? Tuolla, iso lahna. Toinen jää tuonne oottelemaan kyytiä. Tuommoinen, tämä on semmoinen 1,5 kiloa. Tosiaan on huippupaikka tuulastella tämä Pajulahti Pyhäjärvelle. Käydäänkö me tuokin hakemassa kyytiä? Siellä on se toinen kaveri. Mimmikin haluaisi kuulemma iskeä, mutta ei tuo atteran pysy sen tassussa. Pitääkö jakun tulla auttamaan? Pitääkö hivauttaa jo? Sieltähän se saatiin. Siinä. Tämäkin on 1,5 kiloa lahna. Saattaa olla 600 kiloa tämä kaveri. Tuollakin olisi arvokas rammakasa meidän pyttyyn. Täällä on 3 lahnaa täällä. Pohjukassa piilossa. Tuolla menis toinen.
tuo yksi vielä ainakin tuolla. Tuolla olisi tuo yksi. Tähän tulee lisääkin tuolla. Tuollakin näkyy. Tuollakin voi. Se ei jää. Missä se on? Täällä näkyy se. Yksi äsken, mikä karkas piikkeistä. Mihinkä se meni? Tuolla. Tuolla näkyy se, mikä karkas äsken. Kyllä siihen oli sattuna. Saatiin tämäkin talte. Tuollakin on laa. Tuolla eessä menisi yksi lahna ja tuossa sivullakin on yksi. Tuolla. Nyt ollaan jo sitä isoa haukkea täällä ehtimässä. Siellä olisi yksi, mutta tuo ei ole se kaveri kyllä. Tänne pääsi jonnekin tuli. Lahna se vaan oli. Hyi. Naamallekin lenti vähän. Huipputuotetta. Pikkunen lahna. Tosiaan yritettiin sitä isompaa haukkea katella parista paikkaa Mimmin kanssa. Ei löytynyt. Nyt taisi jäädä seuraavaan kertaan sitten. Tuo oli pikkunen hauki, vajaa 1,5 kiloa. 1,5 kilon pulikka. Mutta lahnojahan me saatiin kohtuu hyvin tälle iltaa. Mitä Mimmi on mieltä? Mimmi sanoi, että olisi sinne vielä 30 kiloa sopinut lisää tuota kallaa. Mutta onhan tuossa nyt melko vahvasti jo. Mitäs Mimmi veikkaa, montako kiloa tuossa on oikein kallaa? Mimmi sanoi, että ei kuulemma jaku jaksa nostaa tuota pyttyä ilmaa. En ole Mimmille tosiaan kertonut, että onhan se jaku aikoinaan 19 vuotta puntteja kolistelu sillä punttisalilla. Maastavetoennätys on 250 kiloa ja paino mulla oli silloin 80 kiloa. Ja nykyään on 83 kiloa, eli voimaa on tullut lisää vaan. Se on tullut tänne kylykkiin, 1,5 kiloa puolelle. Nyt tehdään sitten se virallinen punnitus. Noista terävistä reunoista vähän tymppeä ottaa kiinni. Ei ole niinku punttisalitanko. Mutta kokeillaan paljonko siinä on painoa. Katoopas. Kevyesti nousi. 64 kiloa tuli tällä kertaa kuule kalle. Ne huuli. Mitä Mimmi tuumaa, eikö noussut aika keppeästi tuo pytty ilmaa? Tuumaa, että kuulemma Suomen ennätys tehtiin. Kyllä se on tuulastuksen maailmanennätys. Hyvä. Nyt me sanotaan kaikille, että kiitoksia, kun olitte mukana tekemässä tuulastuksen maailmanennätystä. Ja seuraavaan kertaan. Hei.